Olemme tänään Habitare-messuilla ja Novitec julkaisee täällä Lumispa-allas-brändin. Kyseessä on siis lanseeraustilaisuus, jossa uudet suomalaisen designin ja tuotannon omaavat altaat saavat päivänvalon. Lumispa-allas-mallista kuuluu 6 erilaista mallia. Asiakas voi itse valita ulkoverhousmateriaalin meidän vaihtoehdoista, jotka ovat komposiitti, mosaiikki sekä lasi. Altaita on tosiaankin 6 eri kokoluokkaa, josta jokainen kylpiä löytää varmasti itselle parhaiten soveltuvan mallin. Allasmalliston on suunnitellut suomalainen Pentagon Design. Ulkoporeallasmarkkinat ovat perinteisesti olleet hyvin niin sanotusti muotoillut. Eli muodot ovat olleet hyvin vahvoja. 601-malli omaa erittäin pelkistetyn yleisilmeen, ei siis tämmöisiä perinteisiä kuppi-istuimia, vaan hyvin yksinkertainen pelkistetty muotoilu, jolloin altaassa on vapaa liikkuvuus ja erittäin kaunis ulkonäkö. 1,5 vuotta sitten omakotimessuilla niin oli heillä tämä ajatus, että voisi tehdä kokonaan tämmöisen oman uuden niin kuin skandinaavisen selkeän malliston ja siihen liittyen sitten aika lailla silloin reilu vuosi sitten aloitettiin tämä työ ja lähdettiin käyntiin ihan niin kuin meillä aina niin tämmöisestä aika perusteellisesta sen katsomisesta, mitä on markkinoilla ja käytiin vähän käyttäjähaastatteluja, että mitä käyttäjät toivoo tämmöiset altaalta ja muuta. Ja sen jälkeen lähdettiin sitten suunnittelemaan sitä, mitä me tänään täällä nähdään. No kyllä se meidän niin kuin keskeinen tavoite oli se, että saataisiin tähän semmoista niin kuin skandinaavista selkeyttä tähän muotoon. Et silloin, etenkin silloin, kun noita altaalta katsoo tyhjänä, niin nehän on tyypillisesti niin kuin hyvin muodokkaita. Ja tavallaan siellä on osahan niistä liittyy ihan siihen käyttöergonomiaan, siihen, että siellä niin kuin saa hyvän asennon ja pysyy hyvin paikoillaan. Mutta noin muuten me pyrittiin siihen, että ne olisi mahdollisimman tämmöisiä niin kuin selkeä ja puhdaslinjaisia. Sitten se toinen asia oli tämä niin kuin ulkoverhoilujen uudelleen miettiminen, että minkälaisia vaihtoehtoja siellä voisi tarjota, että ne altaat mahdollisimman hyvin sopisi ja istuisi niihin ympäristöihin, mihin niitä sijoitetaan. Ehkä sitten kolmantena voisi nostaa nämä niin kuin erityisesti näihin altaisiin tehdyt suunnitellut niin kuin säätimet, nuo suodattimen kannet ja tuo suodatin yksikkö ja muu. Että tavallaan kaikki nuo altaan yksityiskohdat on sellaiset, että siellä jokainen osa on suunniteltu osaksi sitä kokonaisuutta.